No moi. Joo, minulla on tässä jo muutamat päivät pyörinyt mielessä eräs aihe. Ja se on tämmönen, että miten erottaa, kenestä on puheet ja saarnat, eli onko niinku Jumalasta vai onko jostain muualta. Tällainen on mietityttänyt jo useita päiviä ja sitten tuli vaan sellainen, että tästä pitäisi puhua. Koska tiedän, että on hyvin paljon kaikkea semmoista epämääräistä. Nämä minunkin jutut kannattaa kyllä ihan oikeasti niin kuin koetella, että onko nämä Jumalasta vai onko nämä jostain muusta. Mutta on paljon sellaista, joka eksyttää ihmisiä ja vie niin kuin vääryyteen ja on semmoista, että se on hirveän lähellä Raamatun sanaa, mutta ei kuitenkaan ole. Moni asia voi viedä niin kuin väärään, niin siitä minä ajattelin nyt sellaista jakaa, mitä tässä on tuumaillut ja miettinyt. Ja mikä niin kuin voisi olla ehkä toivottavasti avuksi myös sillä ruudun toisella puolella. Mutta ensin rukousta. Joo, kiitos rakas Jeesus, taivaallinen Isä. Herra, sinä tiedät, tunnet meidät kaikki. Ja Herra, sinä tiedät, että mitä tässä nyt minunkin kannattaisi sanoa ja miten päin ne menisi niin kuin oikein päin. Kiitos Jeesus siitä. Kiitos, että sinä annat sanat ja kiitos, että sinä täytät suu ja annat ne oikeat sanat, mitä tarvii sanoa. Mitkä on sellaisia, mitä tässä hetkessä tarvitaan ja mitkä on sellaisia, mitkä on avuksi ja pystyy niin kuin jeesaa sitten muitakin. Kiitos Jeesus siitä. Kiitos, että annat viisautta ja kiitos Herra, että autat meitä kaikkia. Sinä tiedät jokaisen sydämen ja saattaa olla monenkinlaista puhuttuja, sanottuja, totuutta ja vääryyttä ja kaikkea voi olla ihan sekaisin. Niin Herra, oikaise sinä niitä sydämiä, ajatuksia, mieltä ymmärtämään ja näkemään, Herra, sitä sinun näkökulmasta asiat niin, että ne olisi selkeitä ja kirkkaita. Kiitos Jeesus siitä. Kiitos Herra, että sinä olet hyvä ja voit auttaa meitä tässäkin asiassa erottamaan se, että mikä on hyvää ja mikä paha, mikä on Jumalasta ja mikä on jostain muualta. Herra, kiitos siitä, että sinä ohjaat kaikessa. Aamen. Joo. Yritin saada tähän, että olisi tuo minun mies lähtenyt mukaan tähän puhumaan, mutta en minä saanut sitä. Ja sitten tämä aihe vaan rupesi niin kuin polttelemaan enemmän ja enemmän, että kyllä tämä on pakko saada videolle. Olipa tämä nyt hyvä video tai ei, mutta joka tapauksessa. Eli näitä on kaikenlaista puhujaa somessa, niin kuin minäkin. Ja myös kaikenlaista saarnaa ja seurakunnissa ja vierailevia puhujia ja kaikenlaisia puhujia. YouTube-videoissa kaikenlaista. Ja myös niin kuin monenlaista, kaikenlaista, kaiken tasosta puhujaa voi olla ja kaikenlaista, joka haluaa tuoda itsensä julki tai muuta, tai sitten tälleen, että Jumala vaikuttaa, että on pakko puhua. Mutta motiiveja voi olla niin kovin monenlaisia, ei ole kaikilla puhtaat motiivit, eikä niin kuin ole se lähtökohta ehkä ihan sellainen hyvä. Ja sitten kun me ollaan uskovia, niin me niin mielellään uskottaisiin kaikki, mitä niin kuin sanotaan. Ja jos se kuulostaa hyvältä, niin joo, uskotaan se. Ja niin kuin tämmöisiä, että sitä kritiikkiä saa kyllä käyttää. Saa olla kriittinen sen puhutun sanan suhteen ja sen, että onko se oikeasti Raamatun mukaista. Raamattuhan sitä pitäisi aina verrata, että pitääkö se paikkansa, onko se sellaista Raamatun mukaista, onko se hyvää sanaa, eikö se ole. Ja pyhällä hengellä myös niin kuin tunnustella sitä, että onko sanaa sellaista oikeanlaista. Joo, sitten minä tuossa mietin niitä, että niitä motiiveja voi olla niin monenlaisia, niin sellaisilla puhujilla, jotka haluaa harhaan puhua, että voi olla sitä ihan kypsymättömyyttä, taitamattomuutta, monenlaista omaa lihaa voi puhua sieltä, niin kuin, voi olla kaikkea omaa edun tavoittelua tavalla tai toisella tai jotain taloudellista hyötyä tai mitä tahansa voi olla. Sitten on näitä luonnehäiriöisiä, joilla on oikeasti ongelma se niin kuin joku asia, ja sitten myös vihollinen pystyy niin kuin ihmisen suun kautta puhumaan kaikenlaista, joka sitten ei olekaan ihan niin uskovia juttuja, vaan se onkin sitten jotakin vähän sinne päin ja vähän semmoista petollista ja vähän semmoista upottavaa, vähän vinoon vievää ja kaikkea vastaavanlaista. Ja sitten on näitä, kaikenlaista puhujaa on ja sitten on tämmöisiä just keskinkasvuiset voi olla sellaisia, että ne on niinku lyövät toisia uskovia, keksivät niinku, vähän niinku
liian kärkkäästi kaikenlaista arvostelua tai kaikenlaista niin kuin semmoista niin kuin ruoskimista, että muita niin kuin armo ja rakkaus puuttuu siitä puheesta ihan täysin ja ei ole niin kuin semmoista kypsyyttä, mitä uskovalla tulisi olla. Ja tässä oli mulla sitten Raamatun paikka Tessalonikalaiskirjeestä yksi tes. Ja sitten on tuo, että näitä, että ristiriitojakin voi aina metsästää niistä puheista ja muuta, että mitkä sitten on niin kuin hyviä ja mitkä ei. Mutta minä otan tuon Tessalonikalaiskirje 1 Tessalonikalaiskirje 5 ja sitten 8 ja 9. Mutta me, jotka olemme päivän lapsia, olkaamme raittiit ja olkoon pukunamme uskon ja rakkauden haarniska, kypäränämme pelastuksen toivo. Sillä ei Jumala ole määrännyt meitä vihaan, vaan saamaan pelastuksen Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Eli Jumala ei ole määrännyt meitä vihaan. Eikä myöskään, olemme päivän lapsia, olkaamme raittiit. Pukuna usko ja rakkauden haarniska, kypäränä pelastuksen toivo. Joo, eli sitä kritiikkiä saa olla. Ja tämä Tessalonikalaiskirje 1 Tes 5, ja täällä sanotaan myös tämä, mutta koetelkaa kaikki ja pitäkää se, mikä hyvää on. Eli näitä kun kuuntelee puhujia, niin sitä voi sieltä niin kuin onkia sen, että mikä on hyvää ja mikä taas sitten ei ole niin hyvää. Eli sitä voi myös luovia sillä tavalla ja miettiä siitä itse. Ja monesti se kannattaa ehdottomasti ja edelleenkin minä painotan sitä, että Raamatun sanaa kannattaa tuntea ehdottomasti, koska sillä pystyy sen niin kuin arvioimaan sitten, että onko se niin kuin Jumalan sanan mukaista vai eikö se ole. Ja että onko se johtoajatus sellainen, mikä on Jumalan sanan mukaista. Ja aina kun puhujat sanoo niitä Raamatun paikkoja, niin ottakaa se oma Raamattu esille ja katsokaa, mitä siinä on ennen ja mitä siinä on jälkeen. Puhuuko se oikeasti siitä paikasta, mistä se puhuu, vai keksiikö se jotakin omia väännöksiään sinne. Koska sekin on täysin mahdollista, että yhdestä pikkujakeesta vetästään jotkut aivan omat johtopäätökset, jotka ei siitä todellakaan pidä paikkaansa. Eli Raamattu kannattaa tuntea. Suosittelen lämpimästi. Ja toinen on se, että kannattaa olla siinä pyhässä hengessä niin, että oikeasti itse niin kuin tuntee sen, että jos vaikka tälle videopuhuja, jos minun henkeni ei yhdy siihen, mitä videolla sanotaan, niin mitä minä sitä katon? Ei se ole silloin mulle, ei se ole semmoinen, josta saisi mitään. Tai mikä olisi sillä tavalla Raamatun sanan mukana. Toki silloin, kun puhutaan Raamatun sanaa ja kun se puhutaan suoraan, niin se saa pistääkin meitä. Se saa tulla niin kuin kohti ja oikein iskeä sinne syömään, että niin, tässä minun täytyy tehdä parannusta tai jotain muuta tällaisia. Saa se osua sydämeen ja saa se olla semmoista, mutta että sitä kritisoikaa sitä aina, että tarkastelkaa, tutkikaa sitä, että onko se oikeasti se, mitä puhutaan. Että onko se Raamatun sanan mukaista, onko se Jumalan tahdon mukaista, onko se niin kuin Raamatun punaisen langan ja johtoajatusten mukaista se, mitä puhutaan. Koska voi olla todella eksyttäväisiä juttuja. Voi olla semmoisia, että mitä tässä nyt ihan kaiken maailman voi olla tyylihaureudessa elävä puhuja tai joku tällainen, että voidaan vaikka kirota toisia uskovia ihan sairasta. Eihän tällainen ole mistään kotosi. Että ei lähdetä ihan kaikkeen mukaan eikä uskota sitten kaikenlaisia juttuja. Ja sitten kannattaa aina sitä etsiä, että niitä ristiriitoja tai sellaisia, että jos se ei mene Raamatun sanan mukaan tai jos puhuja puhuu niin kuin ristikkään itsensä kanssa tai joten niin kuin alkaa mennä ihan kummallisiksi ne jutut, niin kannattaa kyllä kriittisellä korvalla ja silmällä katsoa ja kuunnella, että mikä tämä oikein on. Koska joillekin voi olla sitä narsismia, voi olla kaikenlaista semmoista Raamatun sanan vesittämistä, joka ei ole hyvää ja sitten mennään hatelikkoon, jos ei Raamatun sana ole meillä uskovilla se pohja, mille rakennetaan kaikki. Mutta sitten tässä on myös tämä, että esimerkiksi vaikka minä hyvin motiiveille ja pyrin olemaan niin kuin oikeinpäin asiat, niin silti voi olla niitä hairahduksia. Ja tämä Jaakob 3, 1 ja 2 kertoo siitä. Veljeni, älkööt aivan monet teistä pyrkikö opettajiksi, sillä tiedätte, että me saamme sitä kovemman tuomion. Sillä monessa kohden me kaikki hairahdumme. Jos joku ei hairahdu puheessaan, niin hän on täydellinen mies ja kykenee hillitsemään myös koko ruumiinsa.
Eli niitä saattaa tulla kaikenlaisia lapsuksia, mutta oikas se sitten itenne, että näinhän se pitää olla. Ja että tuossa meni pikkusen vikkaa, mutta että armollinen saa myös olla. Mutta sitten on myös niitä, jotka on ihan täysin niin kuin hatelikossa ja metsässä ja ei ole niin kuin ne motiivit oikeanlaiset, eikä puhtaat, eikä suorat, eikä sellaiset kuin Raamatun sana sanoo. Tässä olikin tässä Tessalonikalaiskirjeen, palaamme 1.5 jälleen, niin tässä oli tämä nuhdelkaa kurittomia, rohkaiskaa alakullisia, holhotkaa heikkoja. Katsokaa, ettei kukaan kosta kenellekään pahaa pahalla, vaan pyrkikää aina tekemään hyvää toinen toisillenne ja kaikille. Siinähän on meidän kristittyjen yksi johtoajatus kanssa. Pyrkikää tekemään hyvää kaikille ja toisillenne, erityisesti toisillenne. Ja sitten vielä varoittaisin tommosesta, että jotkut kun nykypäivänä tuntuu, no en nyt tiedä, en seuraa hirveästi, mutta jonkin verran kuitenkin tätä hengellistäkin kenttää. Ja sitten kun tuntuu, että jotkut haluaa itsensä nostaa johonkin asemaan, niin onko se nyt ihan järkevää? Että ilmestyskirja 2, 20 ja 21 sanoo tällä tavalla. Mutta se minulla on sinua vastaan, että sinä suvaitset tuota naista Iisebeliä, joka sanoo itseään profeetaksi ja opettaja eksyttää minun palvelijoitani harjoittamaan haureutta ja syömään epäjumalille uhrattua. Ja minä olen antanut hänelle aikaa parannuksen tekoon, mutta hän ei tahdo parannusta tehdä eikä luopua haureudestaan. Eli tässä kiinnittää huomioon tämä, joka sanoo itseään, Iisebeliä, joka sanoo itseään profeetaksi, sanoo itseään. Jumala ei sano häntä, hän sanoo itse itseään. Eli niin kuin sillä minä varoisin kyllä, jos olisin tällainen, joka väittää itseään profeetaksi, niin ehkä ottaisin vähän takapakkia asioissa. Että ei ole hyvä se, että itse nostetaan itseä tai korotetaan itseä, vaan että se korotus täytyy tulla kyllä aina Jumalalta. Ja Jumala on se, joka vaikuttaa. Jumala tekee sen työn ja näin päin pois. Että oikea suunta näissä asioissa, se on hyvä. Mitäs minä muuta tähän? Joo, niin siitä pyhästä hengestä ja siitä henkien erottelun lahjasta, niin sen verran, että no, itse minä joskus muun muassa niin kuuntelin yhtä YouTube-saarnaa tai tämmöistä ja sitten siinä samalla niin kuin, mä oon aina semmoinen niin kuin skeptinen sanotaan, että niin kuin epäilevää sitä sanaa kohtaan ja sitä mitä siellä puhutaan. Koska se voi olla hyvää tai se voi olla pahaa tai se voi olla mitä tahansa siltä väliltä, niin hyvin semmoinen skeptinen. Ja sitten mä niin kuin tunnustelin sitä hengessä, että mikä tämä niin kuin on. Mikä tämä niin kuin on. Sitä videoa kuuntelin ja sitten niin kuin on joskus aikaisemmin niin aistinut, että siellä taustalla oli jotain niin kuin aika kökköstä. Mutta niin kuin, että nyt tuli sitten semmoinen, että mä vaan kuuntelin sitä ja sitten mä ihmettelin sitä, että miten se on sellainen se puhe. Mutta mä vaan jatkoin kuuntelua, kunnes sitten mä olin ehkä 2/3 sitä videoa kahtonut. Sitten tuli, että Pyhä Henki sanoi, että nyt lopeta. Ja mä lopetin siihen paikkaan. Ei ollut mulle se video todellakaan. Ja myöhemmin mä sain kuulla, että siellä taustoilla oli kyllä vaikka minkälaista. Että ei ollut kyllä ihan Jumalasta se, mikä silloin oli, että joo, sillä Pyhällä Hengellä voi siis tunnustella ja sitten niin itselläni on tuo henkien erottelun lahja ja se toimii niin kuin tietyllä tavalla kyllä, että niin kuin joistakin voi jo niin kuin vähän niin kuin etukäteen katsoa, että nyt ei niin kuin esimerkiksi ole katse suora tai semmoinen kirkas, niin kuin uskovilla yleensä on semmoinen kirkas katse, että niin kuin jotain niin kuin voi niin kuin uupua siitä tai sitten voi olla ihan semmoinen niin kuin jotain sellaista, joka ei niin kuin, joka ei ole niin kuin tekisi meille kertoa yksi tarina, mutta en tiedä viitinkö, että no en sano nimiä, niin viitin. Oli semmoinen tilaisuus ja se oli siihen aikaan semmoinen suuri puhuja täällä Suomessa niin sanotusti. Niin ekassa kokouksessa, mikä meillä päin pidettiin, niin en käynyt, mutta sitten toisessa kävin. Ja sitten siinä kävi sillä tavalla, että mä istuin siellä niin kuin penkkirivistössä tai semmoinen niin kuin rappuset oli mikä auditorio tällainen laskeutuva. Niin siinä istuin ja sitten mä otin lehtiön ja kynän ja ajattelin, että kun mä en ole selvillä tästä puhujasta, että onko tämä hyvä puhuja vai eikö tämä ole,
niin mä otin sen kynän ja lehtiä ja mä ajattelin, että mä kirjoitan ylös. Että mä kirjoitan, mitä se puhuu, niin sitten mä tiedän, niin kuin, että onko tämä. Niin mutta siinä vaiheessa, kun mä otin kynää ja lehtiön, niin mulle alkoi niin kuin sielun vihollisen joku, mikä lie, puhua, että hei, sullehan nauraa nyt kaikki, kun sinä kato nyt sun kynän päässä heiluu ihan tyhmästi ja niin kuin jotain tällaista niin kuin ihan absurdia puhumaan. Ja sitten minä olin, että jääräpäisesti, ja minähän kirjoitan. Ja kirjoitin. Mutta että siellä sitten se henki muuttui tosi oudoksi minun mielestä. Ja siinä oli vähän sellaisia, niin kuin, että semmoinen niin kuin jonkinlainen koukuttava tai sellainen pakottava henki, että nyt pitää mennä tuon puhujan niin kuin käsien alle rukoiltavaksi. Onneksi en mennyt, koska otin siinä vaiheessa katkoon ja lähdin siitä pois. Niin sitten mä tajusin, että ei se ole semmoinen, että niin kuin tuntuu semmoinen pakottavaa sellainen, että ei niin kuin uskossa se ei ole sellainen pakko, vaan Jumala on hyvä. Jumala niin kuin kutsuu, se on niin kuin lämmintä. Ei sellaista, että sua niinku puristettaisiin johonkin, vaan että se on semmoinen hyvää. Mutta että siellä ei ollut sellaista, niin no, kaikenlaisen sitä on törmännyt. Ja suosittelen lämpimästi, että olkaa pyhässä hengessä, koska pyhä henki varoittaa teitä kyllä, jos on jotakin semmoista mätää jossakin jutussa tai asiassa. Ja se Raamatun tunteminen, se, että itse on sen lukenut tai kuunnellut tai painanut mieleensä ja oikeasti niin kuin tutkii sitä sanaa, miettii sitä, pistää sitä niin kuin järjestykseen omassa päässään ja sydämessään, että millä tavalla tämä on, niin se suojelee, varjelee meitä monelta pahalta sellainen. Samoin se tietysti, että olet rukouksessa ja käyt siellä seurakunnassa, missä on oikeasti Raamatun mukainen sana, sellainen, että siellä puhutaan asiaa. Että kaikista puhujista ei tarvitse tykätä, eikä se tarkoita sitä, että se puhuja olisi välttämättä niin kuin väärässä, mutta että kaikki ei niin kuin omalle persoonalle sit välttämättä kolaaha ihan niin parhaiten. Mutta tämäkin on sitä henkilökemioita, mikä on taas sitten eri juttu kuin se, että jos ei puhuta Raamatun sanan mukaista sanaa. Sitten mun piti varoittaa siitä, että joskus on sellaista niin kuin ihmisen sitä lihallisuutta ja omavoimaisuutta, ylpeyttä. Semmoista hyväilee oikein sitä, että kun minä nyt tässä jotakin oon, niin sellaistakin sanaa saattaa olla ja se ei ole hyvä. Se nostaa sitä just omavoimaisuutta, ylpeyttä ja se niin kuin vie meitä väärään, koska se ei anna sitä kunniaa Jumalalle. Se ei ole oikeassa suunnassa sellainen puhe. Ja kun se voi olla semmoista, että sun nyt täytyy tässä teoillas pinnistellä hirveästi jotakin, tai rukoilla kauheasti, tai niin kuin se pakottaa meitä johonkin semmoiseen väärään, mikä ei taas ole sitä Jumalan lapsen vapautta, iloa, vapautta ja rauhaa. Siitäkin oli siinä Tessalonikalaiskirjeen kohdassa muuten. Olkaa aina iloiset. Rukoilkaa lakkaamatta, kiittäkää joka tilassa, sillä se on Jumalan tahto teihin nähden Kristuksessa Jeesuksessa. Henkeä älkää sammuttako, profetoimista älkää halveksuko. Mutta koetelkaa kaikki, pitäkää se, mitä hyvää on. Karttakaa kaikenlaista pahaa. Eli tämä oli 1 Tessalonikalaisille 5 ja sitten 16-22. Karttakaa kaikenlaista pahaa. Kyllä. Ja sitten minä tuohon lohdutukseksi vielä tämmöisen loppujutun. Tämä on hyvä. Eli Johannes 10 ja siitä 1-16. Minusta minä nämä varoituskohdat jo nyt taisin kaikki sanoa, mitä tässä nyt niin kuin oli. Mutta minusta tuntuu, että tämä jää tosi vajaaksi. Että haluaisin puhua pidempään ja haluaisin puhua täydellisemmin tästä, mutta tässä vaiheessa tämä juttu on tällainen. Todennäköisesti voin ja saattaa olla, että myöhemmin puhun tämän vielä uudelleen eri tavalla tai pidemmin tai perusteellisemmin. Koska tämä aihe on minua vähän niin kuin silleen harmittanut, mietityttänyt ja pohdituttanut, koska tuntuu, että esimerkiksi niin kuin meillä uskovilla on vähän liian hyvä sydän, me ollaan liian herkkäuskoisia, liian niin kuin herkästi ehkä uskotaan siihen ihmisten hyvyyteen ja siihen, että ei nyt puhuja voi puhua huonosti, vaan kyllä puhujakin voi puhua huonosti ja voi puhua ohi aiheen aivan niin kuin
kaiken maailman pikkuoravista ja muusta, mitkä ei liity niin kuin asiaan millään tavalla. Ja voi olla kaikenlaista ja kaiken näköistä puhetta, joka ei sitten olekaan niin kuin oikeanlaista. Ja sitten voi olla niitä kaiken maailman sellaisia, niin kuin, mitä ne on, mitä tulee semmoisia niin kuin pikkutauluja, joissa lukee joku hirveän hieno sana, niin kuin, se on olevinaan niin kuin uskonnollista tai jotenkin uskovaista, mutta ei se kyllä ole. On kaikenlaisia tällaisiakin. Että älkää olko liian hyväuskoisia, älkää uskoko kaikkea, koetelkaa kaikki mikä on. Ja Raamatun sana antaa vankan pohjan sille koettelulle ja samoin se, että teillä on pyhä henki. Kannattaa täytyä pyhällä hengellä ja elää siinä Jumalan sanassa. Ja niin kuin tässä sana tulee niin kuin lihaksi meidän kauttamme, eli niin kuin, kun tehdään se, mitä Raamatun sana sanoo, toteutetaan sitä, eletään siinä, eletään niissä hyvissä asioissa, mitä Raamattu sanoo. Tällä tavalla. Mutta sitten vielä rohkaisuksi semmoinen, että Jumala kyllä pitää meistä myös huolen. Jos me ollaan valmiita kuuntelemaan, mitä Jumala sanoo, mitä Jeesus puhuu meille, mitä Pyhä Henki meitä ohjaistaa, opettaa, vie eteenpäin. Kyllä Jumala vie meitä eteenpäin. Kyllä hän on velvollinen meitä myös hoitamaan ja kaitsemaan. Mehän ollaan hänen laitumensa lampaita, eikö niin? Ja lampaista tämä puhuukin. Eli Johannes 10 ja 1-16. Totisesti. Minäpäs hetkinen, nostan tämän vähän ylemmäs. Totisesti, minä sanon teille, joka ei mene ovesta lammastarhaan, vaan nousee sinne muualta, on varas ja ryöväri. Mutta joka menee ovesta sisälle, se on lammasten paimen. Hänelle ovenvartija avaa ja lampaat kuulevat hänen ääntänsä. Hän kutsuu omat lampansa nimeltä ja vie heidät ulos. Ja laskettuaan kaikki omansa ulos, hän kulkee niiden edellä, ja lampaat seuraavat häntä, sillä ne tuntevat hänen äänensä. Mutta vierasta ne eivät seuraa, vaan pakenevat häntä, koska eivät tunne vierasten ääntä. Tämän kuvauksen Jeesus puhui heille, mutta he eivät ymmärtäneet, mitä hänen puheensa tarkoitti. Niin Jeesus vielä sanoi heille, totisesti, minä sanon teille, minä olen lammasten ovi. Kaikki, jotka ovat tulleet ennen minua, ovat varkaita ja ryöväreitä, mutta lampaat eivät ole heitä kuulleet. Minä olen ovi. Jos joku minun kauttani menee sisälle, niin hän pelastuu, ja hän on käyvä sisälle ja käyvä ulos ja löytävä laitumen. Eli tämä tarkoittaa uskoon tuloa. Varas ei tule muuta kuin varastamaan ja tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut, että teillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Minä olen se hyvä paimen. Hyvä paimen antaa henkensä lammasten edestä. Mutta palkkalainen, joka ei ole paimen ja jonka omia lampaat eivät ole, kun hän näkee suden tulevan, niin hän jättää lampaat ja pakenee ja susi ryöstää ja hajottaa ne. Ja hän pakenee, sillä hän on palkattu, eikä välitä lampaista. Minä olen hyvä paimen, ja minä tunnen omani, ja minun omani tuntevat minut. Niin kuin isä tuntee minut, ja minä tunnen isän, ja minä annan henkeni lammasten edestä, mutta minulla on myös muita lampaita, jotka eivät ole tästä lammastarhasta. Myös niitä tulee minun johdattaa, ne saavat kuulla minun ääneni, ja on oleva yksi lauma ja yksi paimen. Eli tässä on tämä rohkaisevaa, tämä minä olen se hyvä paimen ja minä tunnen omani ja minun omani tuntevat minut. Eli tunne myös Jeesus, niin silloin et mene harhaan näissä asioissa. Etkä kuuntele niitä huonoja lammaspaimenia, palkattuja lammaspaimenia, jotka ei sitten pidä lampaiden puolta. Sitten täällä on vielä tämä, eli 2.7 jakeesta sama, Johannes 10 ja 2.7. Minun lampani kuulevat minun ääntäni ja minä tunnen ne ja ne seuraavat minua. Ja minä annan heille iankaikkisen elämän ja he eivät ikinä huku eikä kukaan ryöstä heitä minun kädestäni. Minun isäni, joka on heidät minulle antanut, on suurempi kaikkia eikä kukaan voi ryöstää heitä minun isäni kädestä. Isä ja minä olemme yhtä. Eikö aika rohkaisevaa? Jeesus sanoo, että hänen lampaansa ei ikinä huku eikä kukaan ryöstä meitä Jeesukselta, Jeesuksen kädestä, Jumalan kädestä, miten tämä nyt ymmärtäisi. Mutta eikö ole rohkaisevaa? Kun me olemme Jumalassa, kun me olemme uskovia, meillä on Pyhä Henki, meillä on ymmärrys Raamatusta,
kyllä me ollaan aika pitkällä jo siinä. Ja se vielä, että arvioikaa aina sitä sanaa. Ja jos vaikka joskus minunkin puheesta jää jotain epäselvää tai semmoista, mitä haluaa kysyä, niin minä olen aivan varma, että kun menee nätisti kysymään niiltä puhujilta tai pastoreilta tai muilta, niin kyllä he selittää se asian vielä tarkemmin, jos joku jää epäselväksi. Tai jos on vähän puolihuolimattomasti sanottu tai puhuttu kaanaan kielellä, jolloin se voi mennä silloin kyllä pikkusen niin kuin vikaan, että kaikki ei ymmärräkään. Niin kyllä varmasti saa tulla kysymään ja tarkennuksia tekemään niin sitten, että mitä tämä tarkoittaa ja mitä tämä niin kuin on. Mutta kiitos teille. Minä otan vielä tähän loppurukouksen, koska me kaikki tarvitaan sitä, että on se kirkas ajatus näissä Raamatun asioissa ja ymmärrys siitä, mikä on hyvää ja mikä pahaa, mikä huonoa, mikä hyvää. Joo, kiitos rakas Jeesus, taivaallinen Isä, Herra, sinä tiedät meidät kaikki. Herra, kiitos siitä, että sinun eteen me saadaan tulla ja Herra, pyydetään sitä oikein, että meillä olisi sitä taidollisuutta ja kykyä ymmärtää ja erottaa se, mikä on hyvää ja mikä pahaa, mikä on niin kuin oikein, mikä väärin. Ja millä tavalla, Herra, nuo puhujat kun puhuu, niin että me heti ymmärrettäisiin hengessämme, että onko se niin kuin hyvää. Mitä se on? Herra, avaa sinä meille näitä hetkiä ja tilanteita ja auta meitä välttämään sellaisia, jotka puhuu niin kuin korvasyyhyn tai väärällä motiivilla. Herra, kiitos siitä, että Herra, pidät meidät niin kuin sinun suojissa ja turvissa, Herra, sinun lampaina, sinun laitumen lampaina, niin että me saadaan olla, Herra, sinun läsnäolossa ja sinun kanssa, Herra. Kiitos siitä, että mikä ei voi meitä erottaa, Herra, sinun läsnäolosta, eikä siitä, että me ollaan sinun lampaita, Herra. Kiitos siitä, että sinä vahvistat meitä uskossa ja sinun näkemisessä, Jeesus, ja että ei hairahduttaisi todellakaan kuuntelee eikä seuraamaan mitään sellaisia valheapostoleja, valhepuhujia, valheprofeettoja, mitä tahansa valehtelijoita tai vihollisen joukkoja, jotka yrittää sumuttaa, sumentaa, nostaa kaikkien ylpeyttä ja omaa voimaisuutta, semmoista vääränlaista henkeä, Herra. Auta sinä meitä, että ei lähdetä seuraamaan sellaisia, jotka puhuu vääriä asioita ja väärällä tavalla, eivätkä ne ole Raamatun sanassa. Eivät todella ole Raamatun sanassa, vaikka ne alkuun saattaisi näyttää, että on. Niin Herra, auta meitä välttämään sellaisia ihmisiä, semmoisia raatelevia susia, mitä saattaa olla tänäkin päivänä hyvinkin paljon liikenteessä, niin auta ja varjele, Herra, meitä niiltä raatelevilta susilta, semmoisilta raatelevilta ihmisiltä ja semmoisilta, jotka väittää olevansa uskossa, mutta ei todellakaan ole. Herra, auta sinä, suojele ja varjele meitä, Herra, kaikkia. Anna meille, Herra, se sinun henkeesi, se sinun läsnäolosi ja Herra, se virvoitus suoraan sinulta, Jeesus. Kiitos siitä. Ja kiitos siitä, että ei myöskään lähettäisi minnekään, mitä näitä on, näitä ulkolaisia kaiken maailman puhujia. Niin Herra, että eikö Suomesta löydy puhujia meille? Herra, auta sinä, että oikeasti pysyttäisiin niin kuin oikealla polulla näissäkin asioissa. Vaikka ulkolaisia kuunneltaisiin tai luettaisiin tai mitä tahansa, niin Herra, tai käytäisiin kahtomassa, niin Herra, auta sinä siinäkin erottamaan, mikä on hyvää ja mikä pahaa, mikä on Herra sinusta ja mikä taas ei todellakaan ole Jeesus sinusta. Kiitos Herra, että sinä vaikutat kaikessa tässä. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, että sinä olet hyvä ja kiitos Herra, että sinä meitä autat. Herra, kiitos siitä. Kiitos Jeesus. Amen. Jumala on hyvä, todella hyvä. Siunosta kaikille. Voimia.